Hei taas ja tervetuloa Metsämarssin metsäjoogaan. Tänään me tehdään tällainen juurruttava maanläheinen metsäjooga tällaisessa suppamaastossa, mutta voit tehdä tämän ihan sellaisessa paikassa, mikä itsellesi on helposti saavutettavissa. Tarvitset oikeastaan tämmöisen jonkunnäköisen pienen kumpareen tai korokkeen, mutta et varsinaisesti muita apuvälineitä. No niin, aloitetaan maadoittumalla tai juurtumalla ensin hyvin alustaan. Eli ota semmoinen pieni haara-asento. Tässä on vähän epätasainen alusta, niin mä yritän hakea sellaisen tasaisen kohdan. Jalat tukevasti sinne alustaan. Melkein ajatellaan, että ne kasvattaa sellaiset pienet juuret sinne ja pitävät sut hyvin paikallaan. Ollaan ensin vähän kasveja, eli kasvetaan hieman ylöspäin, otetaan sieltä ilmasta happea ja energiaa ja viedään se kehoa pitkin, runkoa pitkin maahan asti ja otetaan maasta vähän vettä ja ravinteita ja kuljetetaan ne taas runkoa pitkin ylös. Kasvetaan hieman pituutta. Otetaan taas happea. Ja maasta ravinteita runkoa pitkin ylös. Tee muutama liikesarja rauhallisesti omaan tahtiin. Oman hengityksen rytmiin. Hyvä. Sitten kun on sellainen sopivan juurtunut olo, niin jatketaan. Otan nyt pitkä askel eteen siihen korokkeelle. Voit tehdä tämän kyllä myös ihan tasamaallakin. Vähän haastetta lisää, kun joutuu vähän tasapainoon. Taas paina lantio kohti maata ja nosta kädet ylös niin, että voit ottaa käsillä kiinni toisesta kädestä ja etusormet osoittavat kohti taivasta suoraan ylöspäin. Paina lantiota kohti maata ja nosta käsiä mahdollisimman korkealle ylävartalo. Hyvässä asennossa ja hengittele pari kertaa rauhallisesti. Nouse takaisin seisomaan ja vaihda jalat toisinpäin. Hae ensin hyvä tukeva asento. Ja lantiota kohti maata. Ja kädet kohti taivasta. Ja nouse ylös. Sitten siirrytään tänne maatasoon. Taas jos sun on joku alusta ja varsinkin jos on tosi märkä maa, niin alusta voi olla ihan hyvä.
haet sieltä sellaisen hyvän kolon, jossa on hyvä istua. Ja siirrä painopistettä vähän niin, että olet häntäluun päällä. Ja nosta jalat ylös, selkä suorana. Voit tehdä tämän näin, jalat koukussa. Tai jos on hyvä vatsalihaspäivä, niin jalat suorana. Mulla ei selkeästi tänään oikein ole. Mutta hengittele rauhallisesti. Voit laskea jalat hetkeksi alas, pitää pienen tauon. Ja tehdään vielä toisen kerran sama. Ensin haet sen tasapainon sieltä häntäluun päältä. Ja pidä vatsalihaksilla itsesi hyvin kasassa. Oikein hyvä. Laske jalat alas. Tehdään muutama venyttävä liike. Eli ota hyvin leveä haara-asento. Voit hyödyntää sitä koroketta, jos haluat. Tai jos liikkuvuutesi on hyvä, niin ei välttämättä tarvi. Eli nojaa paino toiselle jalalle, polvi koukkuu niin, että taas suunnilleen nilkka ja polvi on samassa tasossa. Laske käsi joko maahan tai sitten, jos on se koroke siinä, niin käsi voi olla korokkeella. Ja toinen käsi kiertää sieltä pään yli niin, että se yrittää olla samassa linjassa sen takana suorassa olevan jalan kanssa. Pidä taas itsesi tässä asennossa muutaman rauhallisen hengittelyn ajan. Hyvä, palauta käsi ja ylävartalo takaisin paikalleen ja sitten sama toiselle puolelle. Yritän nyt näyttää tämän korokkeen kanssa, että jos tämä onnistuu, eli taas sama leveä haara-asento ja korokkeesta vähän tukea. No, helpompi saada ojennettua käsi sinne pitkäksi. Yritä pitää vartalo mahdollisimman suorana, niin että polvi on suorana ja vartalo yhdessä linjassa varpaista sormenpäihin asti. Ja palauta käsi ja jalat vierekkäin. Jatketaan vielä leveässä haara-asennossa. Eli leveä haara-asento, varpaat hieman etuviistoon ulospäin. Jalat suorana, vartalo taas hyvin maadoittuneena. Ota kädet suoraksi sivulle. Ja ala kääntyä niin, että alimmainen käsi tulee jalan nilkkaluun sisäpuolelle maahan asti ja ylimmäinen käsi
osoittaa suoraan kohti taivasta. Ja nouse rauhallisesti takaisin. Ja käänny samalla tavalla toiselle. Sitä taas pitää vartalo mahdollisimman hallittuna ja sivuasennossa suorassa niin, että kään takapuoli ei roiku eikä rintakehä käänny etupuolelle. Ja nouse rauhallisesti takaisin ja laske kädet hetkeksi alas. Pysytään vielä yhden liikkeen ajan samassa asennossa. Eli lähdetään samalla tavalla liikkeelle. Nosta kädet vaaka-asentoon. Ja nyt käännetäänkin vastakkaiselle puolelle. Käsi maahan siihen jalan edustalle ja taas yläkäsi kohti taivasta. Pientä vartalon kiertoa. Hengittele hetki rauhassa. Ja kierrä vartalo takaisin ja laske hetkeksi taas kädet alas. Ja sama toiselle puolelle. Ja nouse takaisin keskiasentoon. Siirrä jalat vierekkäin. Sitten haetaan vähän tasapainoa. Etsi taas tukijalan alle sieltä maasta sellainen hyvä kohta, mihin saat jalan tukevasti maahan. Siirrä toinen jalka ristikkäin niin, että nilkka on siinä tukijalan polven päällä. Ja istu alas, niin että saat venytyksen sinne pakaraan. Voit nostaa kädet siihen edustalle, rinnan päälle, vaikka kevyesti painaa niitä vastakkain. Saat ylävartalonkin hyvin tuettua. Katse eteenpäin ja selkä pitkänä ja suorana. Ja sitten kun alkaa heiluttaa, niin sujuvasti vaihdamme toiselle puolelle. Tuossa olisi varmaan hyvä kohta. Ota taas ensin semmoinen hyvä, tukeva tuntuma sinne jalkapohjan alle. Juurut ensin maahan ja siirrä sitten toinen jalka koukkuun. Ja kädet rinnalle ja istu alas. Ja taas helpottaa, jos on joku tukipiste katseella. Ja nouse rauhallisesti ylös. Sitten kokeillaan, miten hienosti tämä meidän korokkeemme toimii. Eli vähän tasapainoillaan, mutta molemmilla jaloilla. Pistä tukevasti kantapäät yhteen ja valu alas kyykkyyn niin, että polvet osoittaa sinne sivulle. Nyt kun olet korokkeella, niin voit antaa käsien roikkua sieltä
alaspäin kohti maata ja ylävartalon rentoutua, selän vähän pyöristyä. Ja nouse rauhallisesti ylös ja astu alas korokkeelta. Sitten pistä jalkaterät, jalat ihan vierekkäin, jalkaterätkin vierekkäin. Tälleen kylkiasennossa tehdään niin, että otetaan ensin polvet kevyesti koukkuun, selkä suorana, pistä taas kädet rintakehän eteen, niin että puristat kämmenet toisiaan vasten ja käännä ylävartaloa rintarankaa niin, että kyynärpää on siellä ulommaisen polven reunassa kiinni. Katse taas kohti horisonttia ja rintakehä auki, niin että henki kulkee. Ja kierrä takaisin keskelle rintakehää. Nouse hetkeksi seisomaan. Sitten toiselle puolelle. Sama juttu, eli ensin polvet koukkuun ja kädet rintakehän päälle. Mulla on vähän tässä ylämäki, niin vähän nilkatkin joutuu tekemään töitä. Ja käännä rintakehä lopuksi. Ja kierrä vartalo suoraksi ja nouse ylös. Sitten vielä loppulennot. Eli nyt tarvit taas sieltä tukevan alustan. Tämä on tämmöinen haukan lentely vielä lopuksi. Eli ensin taas juurruta tukijalan hyvin maahan. Hyvä tasapaino. Sitten levitä siivet ja pyrstö pitkäksi taakse ja katse etuviistoon kauas horisonttiin. Lentelet, leijailet ilmavirtojen mukana. Ylväästi ja vakaasti. Vielä muutama rauhallinen hengitys. Jos alkaa heiluttaa, voit välillä käyttää apujalkaa maassa ja palata asentoon takaisin. Ja sitten voit vaihtaa toisen. Ensin taas hyvä juurtuminen ja sitten leijailu. Hyvä.
Sitten voit vielä lopuksi ottaa tukevan seisoma-asennon ja tasata hieman hengitystä ja antaa tuulen vaikka huojuttaa hieman kevyesti puolelta toiselle.